No niin, toukokuun 27. päivä ja nyt alkaisi olla hyvällä mallilla. Täällä on öljylinjat laitettu paikalleen. Akut on siinä. Laitoin tuon 24 voltin startin ja sitten tuommoisen korjasin Yasakin öljynpainemittari. Siellä on nyt 20V50 öljyt koneessa ja ajelen tässä nyt pikkuhiljaa läpi tätä öljyä, että saa noita paineitakin nostettua. Melkoista mekkalaa pitää startti, mutta hyvin siellä öljy virtaa. Kohta päästään päräyttää käyntiin.